Hello, on Jaakko. Huomasin tuolla Facebookin puolella parissa sisustusryhmässä, että monella on vähän remonttihakuisissa semmoisia perusasioita, mitkä ei ole aivan tietotaitotasolla. Ja itse on toiminut nyt yli 10 vuotta keittiösuunnittelijana, myyjänä, kouluttajana ja vähän tämmöisenä amatööriasentajana, ja mulla on tässä itselläni on lupautunut yhden keittiön asentamaan, niin mietin tässä samalla, että annan parit vinkit teille, ketkä miettii keittiön uusintaa, että mitä kannattaa ottaa huomioon ennen kuin lähtee sen suunnittelijan pöydälle katselemaan, koska välttämättä ei kaikissa paikoissa se ammattilainen tulekaan mittaamaan, niin voi vähän edesauttaa, että mikä ja mitenkä pystytään auttamaan sitä suunnittelijaa omalla mittauksella. Mutta katsotaan lähempää. Meillä on täällä tämmönen ihan perus 90-luvun omakotitalon keittiö. Siellä on vitriinikaapit katossa kiinni. Siellä on vähän uutta tulossa ja sitten jääkaapit. Ja sitten meillä on täällä vanha kylmiö ja sitten meillä on allaskaapit ja muut tämmöistä. Mitä kannattaa ottaa huomioon, niin aloitetaan täältä ensimmäistä, mitä kannattaa ottaa huomioon. Eli ottakaa ikkunat huomioon. Eli puhutaan yleistyksestä, että ikkunan korkeus lattiasta on aina sama. No ei oo. Esimerkiksi täällä on patteria alla. Sitten kannattaa kiinnittää huomiota, että missä kohti täällä on termostaatti. Termostaatti ei harvoin on tuolla pystyasennossa niin kuin tässä, mutta välillä ne on sille vaakapuolitteinen. Pitää ottaa huomioon, että kun avaa ovea, niin se myös sopii aukeamaan. Se ikkunoista, eli ikkunoiden leveys ja korkeus, ja sitten jos siellä on tämmöisiä verholippuja sun muita, niin ottaa nekin mitat huomioon. Sitten jos me lähdetään sarkkeesta menemään, niin täällähän näkyy, että siellä menee putket tuolla sivussa. Paljonko ne putket tulee seinästä ulos. Sitten täällä on myös tuuletusikkuna, eli tarviiko tuuletusikkunaa muuta ottaa, mutta se oli niihin ikkunoihin liittyviä. Sitten täällä on tämmönen kotelo näkyy tuolla olevan, niin ilman kurkistusta sinne ei tiedä mitä siellä on. Mutta sekin minä räjäytän sen ja katsotaan mitä siellä sitten löytyy. Sitten kun lähdetään miettimään jääkaappeja ja muita, niin kannattaa jo tässä vaiheessa miettiä, että minkälaisia jääkaappeja. Kaikki jääkaapit eivät ole samankokoisia. Eli mulla on tässä 2 jääkaappipakastinta vierekkäin, niiden korkeuserohan näkyy ihan silmällä. Tämä on suurin piirtein semmoinen 1,85 m, ja tuo 1,87 m tai 1,88 m. Eli pitää jättää myös jääkaapille tilaa. Myös muutoin, että kun avaa oven, niin täällä näkyykin, että täällä on tämmönen listanpätkä tai tämmönen täytepala, että se sopii oikeasti aukeamaan. Toki tässä kohteessa on ollut ennen ovi, mutta se ovi on otettu nyt pois. Sitten ehkä mikä itteeni on viime aikoina, kun on suunnittanut keittiötä, niin on huomannut, että aika hakuisessa on, että jos meillä on allas, meillä on hana, niin hanaan alapuolella ei välttämättä yhtään mitään. Eli kaikista tärkeintä siihen hommaan on katsoa tänne sisälle, missä kohti menee putket. Ja tuo isoin, eli viemäriputken paikka on kaikista tärkeä. Eli viemärin siirto, esimerkiksi tässä on tämmönen laattalattia. Jos mä lähtisin sitä siirtämään vaikka tuonne suuntaan, niin suurin piirtein metri maksaa semmonen 400–600 €. Jos tässä olisi lattialämmitys, niin vielä kalliimpaa. Mutta se putkista, että muistakaa, että missä putket on, niin ne on tärkeitä. Sitten toisaalta, nyt kun lähtee miettimään, niin kannattaa myös katsoa, että missä liesi on. Liedestä tärkeintä on, että minkälainen liesituuletin tulee. Ja tässä tapauksessa meillä on tämmönen talotuuletin. Eli täällä menee putki ja täällä ei ole moottoria ollenkaan. Moottorin näkisi tässä kohti. Eli tämmönen neuvo, että jos et tiedä minkälainen liesituuletin on, niin laita käsi tuosta rasvasuodattimesta ylöspäin. Jos se ottaa kiinni, niin sulla on moottori, mutta jos se ei ota kiinni, niin kuin tässä tapauksessa, mun käsi olisi oikeasti mennyt tästä tuonne ylöspäin. Niin silloin se moottori ei ole aina jossain muualla. Tässä tapauksessa se on tuolla katolla.
Mitäs muuta pitää ottaa huomioon? No sitten täällä on vähän tämmösiä sähköpistokkeita sun muita. Niin mihinkä tulee sähkövedot sun muut. Niin ne on kanssa tärkeitä, mutta näillä perusasioilla pääsee liikenteeseen, että mittaa kokonaiskuvaa, että seinä. Sitten ottaa nämä tietyt kohdat, missä altaan paikat, liestituulettimen paikat sun muuta, niin pääsee jo tosi pitkälle. Ja sitten ehkä semmonen yleiskäsitys, että pohjakuvaa kun on talosta tai huoneistosta, niin onhan se ihan kiva. Ja se on viitteitä antava, mutta esimerkiksi tämän kohteen kohdalla, kun katsoin pohjakuvaa ja mittasin uudelleen, niin erot oli semmoinen 20-30 senttiä kumpaankin suuntaan. Eli ei pysty luottamaan siihen, mitä aikana on tehty pohjakuvaan, koska niitä muutoksia ei ainakaan omakotitalon rivitaloihin kovinkaan usein tehdä. Niin silloin pitää ottaa oma mitta käyttöön. Ja mittaamisesta ehkä semmonen, on se täällä. Mittaamisesta kaikista kivoin apuvälinehän nykypäivänä on lasermitat. Tämäkin on tämmönen todella edullinen lasermitta, maksaa muistaakseni 30 ja tällä pääsee jo käytännössä alle sentin tarkkuuteen. Eli milleen sitä puhutaan jo siinä vaiheessa. Jos on jotakin kysyttävää, niin laittakaahan vinkkiä, kysymystä tai vastaavaa. Laittelen vähän myös parit videoklipit, että miten tämä projekti etenee, ja siellä on jo yksi, mitenkä eräs seinäkaappi kasataan alle 7 minuuttia. Moi!